Hyvää, hyvää auton päivää kaikille läsnä oleville. Tervetuloa tähän Autoliiton järjestämään tilaisuuteen. Ja toivon mukaan kaikki pikkuhiljaa saatu tämän alaisen vaiheen alkuvaiheessa tänne esiintymisalan eteen. Tervetuloa tänne päin. Tässä on taustana kansainvälisten autojärjestöjen kattojärjestöt, AIT, FIA, ja joka maassa sitten paikallinen autojärjestö toteuttaa tämän kampanjan. Täällä Suomessa Autoliitto toteuttaa tämän kampanjan, ja kampanja kuuluu siis tämä pääteksti "Ajattele ensin, aja sitten". Eli joka kerta kun istutaan auton penkille ja ollaan lähdössä jonnekin, niin ei niin kiirettä saa olla, etteikö hetki mietitä, että onko kaikki kunnossa. Ja helpottaa se tätä hommaa. Kaasu tuolla, vaan se on jarru. Niin. Sitten keskimmäinen on pakki. Sitten painaa, niin se pitää taaksepäin. Vasen on kytkin ja vaihde. Tämä on käsijarru plus vaihde. Sitten kun starttaa, niin kun vaan pitää olla tonne päin, vasemmalle päin, niin silloin se on kestelyä töitä. Voit painaa. Niin silloin se on vanhun starttimoottorista, se pitää käydä toisen asian, kun se lataa. Joo. Se on vajaa. Tänne Ei ne voinut tehdä. Mä katsoin vaan muualle, että se oli sitä toivottavasti.